Kaikille vedetään vähän tämmöstä... Sulla on väärinpäin toi kysymysmerkki. No eikö sä laitoit se mulle silloin, eikö sä muista? Mut se on silti väärinpäin. Koppaa. Laittiinko pään päälle? Kyllä. Nyt ei kuitenkaan tryhardaa silleen ihan kunnon tryhardia. Ui. Ei, mä ainakin varjuisin midi pokokädessä. Saatana. Mutta nyt ei. Josta paikka fucking Äänellä hiljemmalle. Vedetään varmapes vaan ihan vitun. Ihan vitulluja. Miten toi ampuu mua? Siellä. Tuo nyt saa. Mitä? Meillä saa jotain huonoa avi. Älä sit käytä sitä. Okei. Joo. Joo. En saanut vetää täysin, niin... Ei juma. Lyödäs tonne sit vetää, että kohta ne kysyy mun main rankkiin silleen. Mitä vittu nää on? Mä otin one tap headua. No kato mitä mä teen täällä. Tuo M4 tosta. Katsotaan aseet. Juu, Mä menin kaikki. Juu. Mitä on tuolla Smurfi 1? En mä tiedä. Hyvältähän se tuntuu. Jakoneula. Mitä? Mitä vittua? Mikä vittu? Niin. Sä et tiedä tätä. Sä et osaa hyppää tänne näin. Kato tää parkouri. Tää on melko kaunis. Kyllä sitä ihan vaan vahingossa kysytään. Mitä? Sä et pyydä avia kertaakaan. Sammutetaan tää liekki. Iso liekki! Ai siellä nyt. Tiedätkö tää on spawnilla tää lämpäriks? Toi mene kyllä Se hyvin nyt. palaa silti, vaikka siitä on smoke. Mitä? Okei. Mitä tää on? Onko täällä jotain muitakin smurfeja kuin me? Kato. Suka, I go mid. I go mid. Please get a better mic, my friend. I go B. Who need to get better mic? I go mid. Alone. Yeah, we'll get that silver Juan. Green. Come one with me. I am solo. Yeah, come in. Oh, you're 12? So I Yeah, yeah. them. Yeah. Oh, they are 8. B is clear. I'm running for the A. Vitu rielo. I'm running, my friend. I'm running. Mitä vittua? Vaikka mä sain yhden tapon... Mitä? Ellu, hei. Mitä rankkeja? No niin. Yritä. Joo, mä oon jotain vitu kovaa. Nice. Saat sitä pasku pelaa. Easy peasy. I kill them. Puni. They suck the... Vitu hyvä. Ja laitetaan tohon se pommi, se on vitu näis. Sitä aina. Take the Glock, take the Glock. Tick the clock. Oho. TikTok. Ei mä osta... Eiku oli mulla oikein varma. Mä katsoin, mitä vittua. Get the left and let's go. Let's go. Pitäis muuten rekordata TF. Sehän sopii meille, eiks niin? Green Connor, come, rush him. Okei, J again. Going again. Vittu saatana, miksi? Ai. Get Spraymeister. Spraymeister. Tuu. Vai sä veist? Oi juma!
Ujuma! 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 Mitä vittua tuhkaa? Sä et edes hitannut Olosmaster. siihen. Eddie. Door, my friend. Ei clear, ei clear. Onks täällä AKta? Oh! No scope! Do you see that no scope? Easy peasy. Vittu mikä easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Mut tän jälkeen et vedä yhtä tryhard matsia. No se mikki kuulostaa vitun kovaa. Ai muu. They go in Niin. B right now. Anna sylkä! I think C, my friend. Ai saatana. Okay. Älä selvä. I'm going C. Maybe right Pina. No, my friend, it's gonna be C. now. Yes, C. No my friend. Mitä vittua? It's B, it's B, it's B. It's B. Push. No, it's C. Nyt lähtee spray down. Vittu. Where are you from? Finland. Näit sä to? Joo, näin. Kalle. Hävitään tää tahalleen. Miksi? Mä häviin. Mutta kai me voitetaan tän. Me voitetaan tän. Ei se mitään turbomuulee. Nice, my friend. Joo. Se on niinku... The rest kiki. Man, Ei saatana. they go in A, I think. Sulla on mun SSG. Tää ryysi skoutilla. Ne teki feikki. Ainakin mä luulen. Vittu kun tää jätkäytyy. Fuck yeah. Tosta tulee tyyppi ihan kun. Ei tule. Jos tää klutsaa tänne mä niin nauran. Mitä? Oh, fuck. Mitä? Ei mitään. No niin, nyt lähtee. Mikä näiden rankit oli? En tiedä eikä kiinnosta. Mä vaan tietää. Että onks niitä 3 vaan. Jos no lemei, niin rupeeko tiputtaa tätä? Käyt En. rupeet. En. Sit mä en enää ikin pelaa sunkaan. Jos tää ois näin helppoa, että ois 3 tappoa niinku 3 runis, niin... Mitä? Aha, onks mulla rahaa? Aha, mä kävin ostaa scoutin vaan silleen. Come on, help me, Green! Yeah, blue! Vittu mä oisin saanut tosta... Come! Mä oon... What the fuck is that aim? Mitä? Näkikö se sen? It's your aim. No, it's not. I hit On 3 takaa guys with scout and... You don't get nobody. On mulla oikeesti 3 jätkäs. Because your mic is really bad, you fucking piece Please, of shit. please, shut up, please, please. Okay, sorry. Ai että kun vitun mukava. Mitä tää tekee? Save. Lakkoisiko tää? Save. Save, my friend. Save. Save, what the fuck? You don't see the bomb? Vittu tää kuolee! Ei jumalauta! What the fuck, I'm blind, sorry. Vittu se oli sokkee. Sorry. So, Iko. Do you wanna know something? Smurfy? what? Good job. Ello nyt lähtee ryysi. Mieli. Ryysillä vaan puukku kädessä. Okei, mulla on tämmönen vähän Ai, mulla on tämmönen isomman kokoinen puukko. Mä oon tässä mokas. Tämmönen isomman kokoinen piippukin tässä mukana vielä. Orange, do you just pass them all?
Orange. Orange, you just passed them all, and you're gonna choke. No nyt mua ota. Chokemeister, Chokemeister, Chokemeister. Jätkäs. Orange, you or Chokemeister. Mitä? Orange, you or Chokemeister. Mikä mä oon? Joku Olaf-meister. Kato nyt mä hittaan kaikki ja teit ketään alas ikinä. Niin hitto, mutta sä et tapa. No et säkään kyllä hittaakaan, sulla on 0 ass. Ei turha sun itkää nää smurfeja. Ei oo. Onhan. Siis me ollaan smurfeja. Et valita. Se sanoo, että pitää dropata rankkyy. Niin pitää. Ja sä et osaa. Niin, mä tässä kukaan droppaa ranksat silleen. Vittu! Mitä sä et tullut meinillä? Siksi mä haluan droppaa rankki. Back. Do you have headset? Onkohan tuolla headsettiä, koska... We play full. Mitä vittua? 1B. Et kuulu 4 vitun avia, sit sä et kuulu vielä plussana, et kuulu vielä jotain AK:ta. Vitu toksikko. Aamussa päähän. What the f... Nyt sä droppaat mulle. Can you give me a gun? Elu, sä droppaat mulle nyt. Ja AK. Hei, anna se AK mulle. Miks? Can you give me No, mulla oli AK, mut sä tapoit mut, niin joten... Mä en Ei tää- saanut sitä. Kelu. Noni hei. Tää lukee careful, shoot in a Niin. team. Tiedätkö mitä? Sit mä tapan sut. Lupa. Okei. Thanks. Kiitos AK:sta. Mä tarviin sitä. Onko sä ammut mut tähän vitun lavilla viime roundilla? Enhä. Ammut mua. 40. Mun ei kyllä pitänyt tappaa, mä piti vaan hittää sun. Mun AK. Tuohon on muuten smoke. Ei jumalauta, toi on hyvä. Joo, ne ei varmaan ihmettelisi yhtään, kun jossain todella... No ei ne osaa ajatella. Kato mikä flash. Mikä Näit vittu sä? toi oli? Joo, en nähnyt. Kato tää. Niitä pitää aina kattoo niitä flashoja. Ai vittu kun ne hikisee. Takatulolle. Takkaa, se on sun tiimeet. Vittu ventäistä mennään. Mitä? Sä huudat et venteissä, sit mä oon siellä aamulla. Venteissä on porukkaa, ihan vitusti. man? Shut the fuck up. Shut the fuck up. Sun piikkiin meni. Good job. Sun piikkiin meni mun kuolema, koska sä oot siellä venteissä on, sit mä oon siellä mä Venteissäkin oli. Mä sanoin, että se meni Ei ventteriin. voinut olla, Se oli koska ketään oli niin. vain yksi, ei ollut, oli vain yksi hengissä. Mä en kattonut. Sit sä oot silleen venteissä on. Sit mä oon silleen mä yritettiin juosta sitä kiitton kahdenkaan, sit se on siellä kulmassa rukkaa. Sit me kuollaan siihen. Jakoneella. Häh? Vittu. Ai.
raiskos osa 2. Lopet. Lopet. Kuka tykkää tästä? Turpakiinin. Turpaki. Planiks ne tänne? Alkaa tulos tänne. Vittu. Okei. Älä sui. Droppaa. Drop me some weapon. Smurf can use Deagle, he is so good with it. Joo, ja kakat. Red Lami näyttää vitun hieno. Okei, mä käytän sitten tätä. Red Laminate on ihan saatanan. Joo, pärjään AK, kiitos sun. Mitä vittua? Sun syy. Kick him, he's so noob. Eikö se olisi hyvä, että sun kikottais niin sun rankit droppais? You too, my friend. You too. Yeah, you can kick me if you want. I am really legendary eagle. No. No. He's Master Guardian Elite. No. I am legendary eagle. He's very bad Yes. player. Sä oot vielä huonompi. Hävisit 1v1, 24-7. Niin, mikä se toinen sitten oli? Niin, mutta et sä sitä 1 vuotta puolella ollut Niin vittu, mun puolella. Otis melkein koko ajan sit on silleen vittu VH, vittu. Niin säkin sitten siinä aamun kanssa oot silleen, voi helvetti mitä. Milla? Siinä kun me oltiin siinä nukessa. Milla? Sä oot silleen, joo. Niin. Niinkö se... Mä en tiedä missä se on. Oh. That's what I'm talking about. Mitä? Eiks nää flashoitunut yhtään? Ota, mä sain Galili. Vitu pieru. Kato tää. Kato tää Joo, vaan. varo, ne on siellä niin, no varo. On vittu kovaa, varo, se on siinä. Ei, älä ota sitä! Kavai. Ton takia, mitä se on? Häh? Ton takia mä sanoin, just, älä ota. Mitä? Ite kuolit. Nuu. Niin mä kuolin siinä, kun mä yritin flashaa, sit se oli 5 tyyppiä mun kyllä. Turpa ankkan. Turpaa muna. Hei, toi on suomalainen toi Turpo Ankan. Onko? En mä tiedä. No, Turpo Ankka. On. Se on ruottalainen. Rotta! Onks sille rottalainen? Hei, oot sä Ruotsista? You from Sweden? Joo. Yeah, we from Finland. Sviidis poikken. Do you hate Finland? No. Töp! Anteeksi, mitä? Vittu. Tuukka. Mitä? Jaks mitä? No, Mitä vittua? nyt lähtee kato. 4 hedua. Onks toi siis Smurf, millä sulla oli vakit? Ei. Holy fucking. Nyt lähtee.
Holy fucking shit. Miten toi? Miks sä laulat silleen? It's fun. Mä en kyllä ikin pelaa sunkaan niinku smurfeille enää. Niinku siis noilla... Tätä ei edes voi laskea sun smurfiksi. Ui. Koska tää on joku MG2. Ei oo. It's really B. Venteis on joku. Mä oon venteis. Pitäisikö poraa? Vittu. Sais mä poraa sua tän läpi päähän? Et. Mitäs mä poraan? Pitäiskö Ella? Käypä 2. Sano tähän kyllä, sano kyllä. Katsotaan kikkaisi se. Not really. Good job, I love you, I hate you fucking. No, I love you. Report for drifting, bitch. 3 midi. Ihan sama, mä en kuolen tänne. Se on varmaan B, että Oot sä nyt ihan varma? No ennen. En mäkään ois. Vittu. Kato tää. Kainamista. Vittu tää Kato. kannattanut. En mä katonut mitään. Kato tää Gangnam Style. Vittu. Oi helve! Se oli Gangnam Style. It's a fucking shit. Ei kun mitä se meni? Miten se menikään? Sano se vielä. And Oot. I go A main. Miten se meni? Holy fucking shit. Voi vittu. Vittu, mä oon taas tappanut 2 tyyppiä, kun ne on tosi pelottava oikeesti. Pusota, mulla on kevlarit ja aako. Ei oo enää, Ellu. Haista homma vittu, haista vittu, haista vittu. One doors, help me. Haista vittu, haista vittu, haista homma vittu. Haista vittu. En mä sanonut mitään. Haista vittu. No sä oot kyllä noobeen pelaaja, mitä mä oon ikin nähnyt. Hui. Milloin viimeksi oot saanut tappaa? Mä oon saanut joka rundi tapamerkki. No niin, vähän verran tryhard porno. En mäkään, mä vaan ryysin. Mä ryysin äskenkin. Oo. Nois. Ja. Laitetaan look at my horse. Ei vittu saatana, mitä vittu? Pyydän niitä kikkaa, mut ehdota kikkausta, älä vie. Sit seuraava. Mennään pissoirundille vähän. Look at my horse. Ello hei. Tää on vituttavaa kun näin käy. Mut mä oon nyt se vituttava ihminen. Don't kick. It just show. Kato Ello.
Tää on vituttavaa. Tiedätkö? Taas tyyliin nousin, so well, but not so juulanille. Mitä vittua? Rupa kiinni nyt. Säkin lauloit äsken. No mä laulan. Mutta en mä vihellä. Toi ei oo viheltämistä. Kun toi on niin jänsittävää. Ello, ostetaanko tuota Dessut? Osta Dessuelta. No niin! Turpa kiinni, horse. Mä en vaan osaa käyttää Dessua. Kompis. 1v1 mä uskallan yrittää osua päähän, mut... Let's rush mid, mid. Push me. No, rush mid. Oh No, my no. god. Oh my god. Go B. Go away. Go B. Vittu. No vittu pommi. Holy fucking shit. It's a Elmer's time in Sweden. Hei Ello, ehdottaa et nekin. Invent and go B. Joo vittu, mennään ventissä B:lle. Ehdotan et ne Hyvä. kikkais mut. You see, it's easy. Easy. Okay, now buy Pro 19 and rush mid again. Tromaikin. Ello, sähän puustaat mut. Älä oikeesti. Täällä saat sä. Boost me. I have scout. I am really good scout too. Let's rush. Pommi tänne. Bomb back. No niin, se jää tänne. Oh, you almost dropped it. Mitä helvet? Names with mitä vittu? Sorry. I No ikin... did that quickly. No scope. Vittua. Ei, sä oot ihan retu. Easy, you see? Vittu. Droppaa mulle. Drop me bomb. No one. Oi. Let's go fast B. Okay. Ei vitti smurfata nyt vittu. Fast B green. He going B. Back from mid. Good flash, my friend, good flash. Vittu mä tuun. Käy hokee pommi. Käy! Mä tiedän En paikan. oo mitä pommia. Kun nuo kusipäät tulee selkään. Vent. Back. No. Vittu. Pane. Missä va... Oi! Jaa, kyllä! Kyllä jätkät, kyllä! Vittu, tuleeks onnittelut? Drop me. And drop me. Blue, drop me, blue. Please. What drop? Kuus niin. Do you wanna AK? I take bomb. I take him. Rush mid. Mennään aalle. Mä tein se ihmepläni. Noni. Go. No vittu. Rush. Guys, one on mid, low HP. One truck. Hyvät ei kuuntele. I can't do this. Vittu, Voronis saatana. Näet sitä? Joo. Last one on mid. Mitä vittua? Plant the bomb. Easy peasy, my friend.
Eiksä, vittu, kuin se ei osunut suhun? Nice. Boost me, I have AVP. AWP, man. No, Niin korjaa. boost me. It's AWP, not AVP. It's AWP. It's op. Boost me. Fucking... Lem, how to jump? Pöpö. Oh, nice. Puusta. Voi retun määrä. Otetaan retun määrä. Menkö mennä CT? Last one. Ai vittu, se on CT. Se tulee last connector mid. Jätkät ei... Hey, no mid, what the fuck, low HP. Go. Haluatko nähdä tää? Kato tää. Kato, really. Look this. He's on car. What the fuck? He doing this? Oh, rank up MG! Good match. Ei oikees. Good match. Easy. Yes, easy, my friend. Lähen. Joo, kiitos kun katsotte tämän videon, niin se olisi Et